Jossain kaukana altain vuorten takana asuu Marduusian paimitolaiskansa. Ja joka vuosi kevätmarkkinoilla kaikki Marduusian kulkukissat tervataan. Jaa, että miksi? No tietysti siksi, että se tuo erinomaisen kalastus- ja metsästysonnen. Marduusian markkinoilla kulkukissat tervataan. Marduusian markkinoilla takkuturkit penslataan. Missä Mirri, missä Mirri, missä Mirri, Mirjuska? Anna suuti, nyt se alkaa, anna suuti, Petruska. Huis, huis, hännuska, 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 huis, huis, hännuska, terva koko Mirjuska. Huis, huis, hännuska, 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 huis, huis, hännuska, terva koko Mirjuska. Fidilik, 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 tappa, fidilik, tappa, fidilik, tappa. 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 Huis, huis, händuska, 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 huis, huis, händuska, terva koko Mirjuska. Huis, huis, händuska, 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 huis, huis, händuska, terva koko Mirjuska. Tule hyvä kala onni, anna ahti ahventa, sekä siuna hirven kaato altain vuorten laaksossa. Kulkukissa takkuturkki pitkä häntä tervataan, Marduusian markkinoilla joka vuosi.